Jaha, huomenta. Tiistai huomu. Viime yönä pakkasta 5 astetta, tai aamulla oli 5 astetta, kun viiden aikaan nousi ylös. Niin arvelin, että pitäisiköhän se yrittää tähän linjuripussiin vaihtoa nuo vetoset tuonne. Olis paha sekin sitten tehtynä. Niin ajellaan nyt takaisin ja vaihdetaan ne. Tai yritetään vaihtaa. Visvuokin on pikkusen satanut, mutta ja pitäis ensi yönä sattaa tuos, mutta tai illalla pitäis jo ruveta satamaan, mutta huomenna se muuttuu sit vesisatteeksi ja plus 5 se näytti sitten loppuviikoksi. Eipä siinä. Perkele. Mehupurkkikin. Onneksi ei ole vielä alusta. Eipä siinä. Minäpäs ajelen Kankasniemelle päin takaisin. Jahas. Saapumaan Kangasniemelle. En minä nyt pistäis pahakseen, vaikka tää keli pysyiskin tämmösenä. Tää on aika hyvälle näyttää tämä ilma tänään vielä. Käydä avoimassa ovi.
Noi. Sitten ei muuta kuin ruvetaan valmistautumaan. Jaha. Katsotaanpa sitten, onko tästä voittaista hevon pitkä. On perkele. Ja kyllä se melkkarilla aukeaa, mutta melkkari aukeaa.
Sitä lohkaa, siitä ei todennäköisesti tule mitään. Thank you.
Harvinaisen lentää. En ymmärrä, miten niinku toiset saa sen niin helposti. Voitko Sami tulla takaisin töihin? No niin. Toinen puoli on vaihdettu. Käyväpäs tässä välissä niin. Yksi homma tekemässä tuossa. Mikä minä sinun laittaisin? Perkele. Thank you.
pitäis sua tuo yks mersu pois tuolta. Hiekkamontusta. No pitäis kyllä tuo. Tuo. Kanijakki muuten niin sua tuosta vähäksi aikoo pois, kun siihenkin pitäis sit vähän tehdä. Sieltä vaihtaa paremmat renkaat sitten tuohon Volvon renkaille, mutta se on seissyt siinä hollin toviin, niin. Se tarvinnoo vähän apuja käynnistymiseen. Ai saatana vittu perra. Vittumoisena tän pihan kiven. Ottaa polu oveen.
Päivä. No päävirrat naksahti. Paljonkohan sille on virtaa? Ei. Joo, ai niin kuin sinäkin huot siellä. Joo, 27 se nyt sinne työntelyyn. Annetaanpa sen hetki olla siinä ja tullaan hetken kuluttua kokeilemaan, että lähtyykö se käyntiin. Jaha, kokeillaanpa sitten. Tullaanko tästä hommasta mitään?
Tullu on lihavalle hiki.
Nonni. Ne olisi vaihdettu. Saatana, mikä hiki tullut. On mukavassa hommassa. Käsin kiristys vielä. Sitten se on siinä. Nonni. Nyt on käsinkiristykset tehty. Voimme ottaa sen ulos. Lähdetään sitten kokeilemaan, lähteekö se Scania käyntiin. Täytyypi vähän huuhella sitä vielä tuossa, kun kerkiää. Ei viiti pesemällä pestä, kun huomenna kerran plussakeli ja vettä. Mutta lähdetäänpäs katsomaan tuota Scaniaa. Taisi olla toukokuuta, kun mennään sen tuonne ajoon. Tuo pitäisi saada tuolta sitten kaiveltua seuraavaksi. Tullo myyntiin. Vähän näyttää sille, että on hetki seisoskelu. Öljyvää on.
ei kai siinä kun kokeilla. Pirkele näin läskipuustossa. Teoriassa pitäisi lähteä. 26 näyttää nyt tuo volttimittari. En minä lähe. En minä yritäkään lähteä. No voi vittu minä sen. Persen reikä. Viis ja viis. No voi voi. No. Eikä se auto sit ku uotella. Lähtis ketsos kun tuon vepaston pyörien vähän aikaa, niin se vois vähän liepottaa sen käynnistymistä, jos se toimis. Jos se vähän lämpiäs. Vepasto lähti päälle. Annetaanpa sen pyöriä hetki ja koitan mä sitten uudestaan. Isätäpäs tänne vähän. Vähän jenkua. Jep jep. Outella. Taitaa se olla vähän tekemätön paikka tuo Scanian käynnistyminen. Mutta eihän se estä meitä toki kokeilemasta tuota mersua, perkele. Että lähteekö se? No pipi. Minä auki, kun ne on vittu umpi jäässä.
en nyt jaksas millään hakea tohon vaikka. Onko minä jäässä sitten? Joo. No missä helvetissä se on tässä? No ei. Ei tuu. Aukesihan se peli sieltä. Nyt olisi pitänyt olla se räikkäleikki. Kyllä. Minun miehet. Ei persin reikä. Voi vittu, että. Ei sinun nyt siinä kaupan tarvitsisi pysyä. Kun en jumalauta halua lähteä hakemaan sitä räikkäleikkiä. Eh, siitä tulee mitään. Meille kerran. Jos se pysyis sen aikaa, että kokeilu. Se on toukokuustahan se tämäkin vissiin tässä on seissu. Ainakin se pyöritti. Ohohoho.
Ei se perkeleellä. Apuvirran vajiessa taitaa olla sekki. Koitetaanpas nyt tätä tuossa välillä. Voi eppäillä tuota sopiksi. Voi helvetin alkolukko. No on siellä nyt jo 26 volttia tuossa mittarissa. Mutta en usko. Jumalauta! Se lähti. Helvetti. Joo, tuota. Mites meidän nyt pitää tehdä? Puretaanpas nyt tuo apuvirta pois tuolta. Thank you.
Helvetti. Ovikin vielä auki. Joo. Paineetkin nousoo. Perkele. Joo. Katsotaan kohta sua haku. Se tuosta liikkeelle. Tuo sitten tälle vähän apuvirtoa, jos ei se nyt lähe. Siltä. Tässä käy kaikki hehkuttajat toimia. Sillä vähän kiukuttelee välillä. Joo. En minä, eiku en minä. Se joskus on lähtenyt, kun vuon rohkeasti tarttaa, niin sit se lopulta viimeisillä voimillaan hörähtää. Nyt ei tai. Nyt ruppee hiipumaan. Lähen nyt, niin ei tarvii sitä akkukärriä. En minä lähe. En lähe, en. No, ei muuta haetaan akkukärriä. Koitetaanpa sua hako tuolla elolla. Aiheeseen. Siinä voi. Tukutko sinä tuonne yhteistyöhalu.
se hetki huilata ja katsoa, kun se sitten lähtisi. Joo. Kyllä se nyt jäi tuo Mersu perkele laittamatta käyntiin. Loppui jo akkukärristäkin virta. Mutta täytyy yrittää uudestaan joskus myöhemmin. Mutta eipä siinä, pitää tuota kohta lähteä tankkoomaan tuo Volvoja. Volvoja sitten tuota lähtee kohti Pieksämäkkiä. Täältä ei ole olla niin pitkä video, että ei tätä kukkaan jaksa ainakaan loppuun asti katsoa. Mut eipä tuolla väliä. Jotta on osoitu tänään aikaiseksikin.